Katson valokuvaa vuodelta 2005. Vanhanaikaisesti otettua, ei ollut selfie-aikaa. Olemme siinä mieheni kanssa ylpeitä itsestämme. Kaikki ne sallitut 1665 askelmaa ovat takanamme. Huipulta avautuvat näköalat palkitsivat rankan nousun. Silmiemme eteen avautui Pariisi. Heti Eiffeltornin juurella kaunis puistonäkymä. Kauempana erottui sumun keskeltä pieni kaistale mutkittelevaa seinää. Etelän suunnalla häämötti Montparnasseen torni. Taloja silmän kantamattomiin. Ja Le Tour de Paris, Pariisin katot. Kuvassa miehelläni on yllään sininen pikee paita ja lippis päässään, kuten aina. Käten saan hellästi olallani. Minulla on ylläni leopardikuvioinen pusero. Hiukseni ovat ponin hännällä, yllättävän vaaleat. Tiikerikauteni ei ollut vielä alkanut. Hymyilemme lämpimästi, rakastuneina, toisiimme. Ja tietysti, ainakin minä, Pariisiin.